Moitas kaikille. Se on Kuopio aika pitkästä aikaa täällä videoita tekemässä. Tänään puhun vähän oman elämän ja voi samaistua varmaan moni muukin nuori tämmöisen, mutta nyt puhutaan laitoksista. Esim. Mä oon ollut 3 elinpaikkakunnalla laittotyössä paikassa. Mä oon ollut Iisalmessa, sitten mä oon ollut Pieksämäellä ja Kuopiossa. Asun nykyään itsekin Kuopiossa tällä hetkellä. Ja siihen liittyen on näissä sääntöjä, että esim. Alaikäisten ei saa tupakoida tai käyttää mitään kokonaisessa tuotetta. Ja siihen liittyy monia, että jos sä kiinni räikinpoltosta tai nikotiinipussikiekoista, niin sun huone voi jäädä ratsata, sulle voi tulla mikä hitto se on, liikkumarajoitus, että et saa poistua teille ulos ilman, että joku työntekijä on mukana. No, mähän oon itse just täyttänyt 23 vuotta, niin mähän saan tupakoida ja käyttää nikotiinipussia, mutta alkoholia en saa täällä käyttää. Tai ylipäänsä missään laitoksessa ei saa käyttää alkoholia. Ja sehän se on, että nyt minähän saan pitää hallussa mun nikotiinipussit. Jos on savukkeita, niin savukkeet saan pitää omassa huoneessa. Kaikilla niin ei ole, joku on hoitajan takana. Sitten mun sytkäri saa olla ja joissain on just että puhelimet pois yöksi ja näin, mutta muussa on tietokone, läppäri siis, sitten telkkari, pleikkari, puhelin, kuulokkeet, radio. Kaikki nämä elektroniikkalaitteet saa olla itäni hallussa ja se on ihan hyvä juttu mun mielestä. Ja on sitten muitakin sääntöjä, että just että täälläkin tai ylipäänsä näissä joissain 3 varoitusta, jos ryssit hommas 3 kertaa pahasti oot väkivaltainen, oot uhkaava, just ryyppäät täällä tai ylipäänsä oot käyttäyt sääntöjen vastaisesti liian monta kertaa, niin saattaa tulla fudut, että sut poikitaan helvettiin täältä. Ja Kuopiossa on hyvä asua, koska täällä on mun ystävät ja sitten täällä on hyvä puoli on myös se, että mun perhe on tosi lähellä ja bussit kulkee hyvin. Ei tarvitse mennä aina kahtuun, että se bussi tulee vaan vartin 30 minuutin välein tulee bussi tosta 4 ja 8 ja kaikki nämmäiset linkit kulkee kyllä. Ja mä ajattelin taas, jos te haluatte nyt tekemään näitä videoita aktiivisemmin. Mä en oo nyt tehnyt näitä, koska mulla ei ollut motivaatioa ja mulla ei ollut videoideoita. Ja jos te haluatte ehdottaa mulle jotain videoideoita, niin siitä vaan, että kyllä mä yritän, mutta ei mielellään enää niitä, että hei jotain sähköröykitestailua, sähköröykitemppuilua, mutta koska mä harvemmin poltan enää sähkötupakkaa ja harvemmin poltan oikeaa tupakkaa. Eli mä oon yrittänyt pysyttäytyä näissä nikotiinipusseissa kokonaan. Ja ei kai siinä muuta, että jos te haluatte vaikka kakkososan, niin nähdään sitten. Moro!